Tervetuloa lehdistötilaisuuteen tänne Vaasan sähköareenalle. Paikalla Vaasan Sportin päävalmentaja Risto Duffa. Äsken 0-3 tappio HPK:lle. Yleiset kommentit pelistä. No kyllähän me haaveiltiin siitä, että me päästäisiin yllättämään tänään HPK, mutta onnittelut vaan HPK:lle voitosta. Kyllä oli timantin kova kerho tänään vastassa, että ei niinku me olisi pitänyt pystyä viimeistelemään kyllä tuossa ensimmäisen ja toisen erään alkupuoliskon aikana, että me oltaisiin saatu energiaa vähän sen maalinteon kautta ja sitten vähän horjutettua heitä, mutta kyllä oli kovalla työmoraalilla joukkue eikä löydetty sitten keinoja. Tietenkin siinä olisi ollut joitakin paikkoja niin tehdäkin se maali, mutta kun ei onnistuttu, niin sitten se koko ajan pikkasen lähti niin kuin vastustaja vähän niin kuin karkuun päin ja jouttiin ajan takaa, että vaikka ihan uljaasti kyllä painettiin päätyä asti, mutta ei riittänyt. Tuossa jo viime kotipelissä nähtiin, että monta tuttua pelaajaa puuttu kokoonpanosta ja tänään varmaan noin 10 pelaajaa poissa, jotka on ollut tuossa peruskokoonpanossa. Miltä se tuntuu valmistaa joukkuetta tämmöisiin peleihin, missä vähän on niin kuin tutut kaverit viereltä pois? No tietenkin sehän on inhimillistä, että se vaikuttaa varmasti, pelaajakin on ihminen, se vaikuttaa myös itse luottamukseen, kun sitä miettii ja valmistaa ennen peliä itseään tuohon, mutta siitäkin prosessista ollaan puhuttu, että nyt ollaan tämmöiset ajat ja tämmöiset vaiheet ja ei auta itkeä elämän kovuutta. Mutta sitten taas siinä on se hyvä puoli, että Pine Masic, tänään nuori slovenialaispuolustaja, erinomainen peli, Rasmus Korhonen maalissa, mun mielestä erittäin hyviä otteita, että aina se on myös mahdollisuus niille, jotka siellä pelaa. Toki tänään kyllä oli sitten kuorma niin kova tuossa osalla pelaajia, että tiennyt aina, että miten päin sinne kentälle menee, mutta nyt on tämmöiset ajat, niin taistellaan tästä läpi ja kyllä se parempi päivä siellä taas sitten koittaa, kun ruvetaan niitä miehiä saamaan kokoonpanon takaisin. Kiitoksia, Risto Duffa. Kiitos. HPK:n päävalmentaja Janna Pikkarainen, onnittelut voitosta. Kuinka voitto tuli tänään? No kyllä kovan työn takana oli, että ei Sportti antanut siimaa sitten pätkääkään, että joudutti kyllä 6 minuuttia tekemään kovin töitä ja puolustettiin riittävän tiiviisti ja aggressiivisesti ja sitten hyökättiin riittävän tehokkaasti, mutta kova oli peli. Ei ollut heikkoja lenkkejä meidän joukkueessa tänään, että ei heikkoja lenkkejä eikä arpakortteja ja löytyi kyllä neljä sitoutunutta viisikkoa. Onko peli tällä hetkellä sen näköistä, minkälaista haluat sen olevankin tässä vaiheessa kautta? No tietenkin tämä ilta oli semmoinen, että aina tässä tämä viimeinen peli on, mikä määrittää sitä juttua, niin tämä oli hyvä ilta meiltä. Kiitoksia paljon. Kiitos.